Niemi, kuuma ottelu takana. Pistetili avattu 2-0. Huikea loppu. Kuvailla vähän ottelun loppua. No niin kuin sanoit, todella kuuma peli ja lähellä oli, että tuli turpaankin, mutta kerättiin itsemme tuossa lopussa ja saatiin sitten heiltä todella tyhmä otettu jäähy ja sitä kautta pääsi rankasemaan. Ei mitään, vähän oli aikaa täysillä päälle ja alakulmaan. Kiitos. Tuomari peli puhuttiin jälkitunnelmissa. Miten itse koet? Miten tuomari onnistui tänään? No, mä en niitä lähde ollenkaan kommentoimaan. Että tässä on ollut yhtä sakkotapausta ja mä en halua lähteä kommentoimaan tällaista. Kiitos Jan. Onnittelut. Niklas Mattsson, ensimmäinen ottelu Kultaran liikkeen paidasta takana. Miltä tuntuu? Voitto alla? Voitto alla ja tuntuu ihan hyvältä. Piti näyttää jätkille, että mistä kana pesee, että halutaan olla joukkueessa ja sai maali aikaiseksi. Tuntuu ihan hyvältä. Debuttiottelu, niin siinä. Kyllä olet ollut treeniringissä kauan mukana, nyt valmentaja näytti vihreää valoa ja päästi kentälle. Oliko tämä kauden tavoitteesi vai onko tavoitteet kenties korkeammalla? No 3 treenit alla ja eka peli ja jatketaan siitä, mihin ollaan jääty. Kevään maaottelut kiinnostavat myös. Kyllä, ei siinä mitään. Katsotaan niitä ja katsotaan miten tästä homma jatkuu, että pysyy ehjänä, niin kaikki hyvin. Kiitos. Kiitos.